Oletko tuntevasi heidät? Ainahan he ovat kokelemassa jossain. Annetaan niiden juosta vapaina vaan. Miksi kerjalaiset ovat nykyään parempia juoksijoita kuin meikät? Mikä tekee jännikkyistä pohjoisen öisten ja suojeltavia? Miksi metsiin palavia? Itse ole valinut rakko, miksi epärukkaiset nauraan jo? Hei, tulevaisuus rakennetaan, on nähty tulevia sukupolvia. Yö on vuorattu nattikoin, pintakaivosin kirkas sul vapauden ratikoin. Ne kiertää niinku mäki, haastamat panjo, muinaisen yön pelko pohjautuva tunne kasio. Olipa kerran luolat maani, yömörköinen ulkon vaani. Klaani manni kuoli klaanissa, henkäs huolet, tahtopuolet, tahtokynnys, mihin turvat tarve pystyy. Peri, paikka peri, kirjoitun perheen metsä meni. Itelivät toisiaan, kun yön äänet otti muotojaan. Lopulta silmät avata piti, kun hämärän tuli matkasini. Täysin kuvan kaikki tiedon, ei sen uhun näytti elon. Verkkopelo pohjautuneet, tajus näyttää, synnytään uneen. Joten he palasivat luodaan sulle kertomaan, ettei pahat henget työssä vaanikaan. Ja vain ne koitti koskettaakin, kattoi tyhjät kujot kavin silmin. Klaani vaan ei nähnyt, joten kirjoitus päätti kurota tähtiä. Ne onnistu siivaa, koska kukaan ei voinut kertoa niille mitä vaanikaan. Kun pimeällä puolella miksi kerralaiset ovat nykyään parempia juoksijoita kuin meikään. Hei, miten tekee jäätettyitä pohjoisen öistä niin suojeltavia? Miksi metsiin palavia? Itkeäkö vain on rakko? Iskeäkö rukkaiset nauraan jo? Ei, tulevaisuus rakennetaan uusi, ei ole nähty tulevia sukupolvia. Lopulta samat kyytit päättävät. Hetket saa luontoa kotiin kätkeä. Antavat maailman metsien palaa. Mutta kuun pimeällä puolella.
naisten ja herrat. Tänä iltana sähkökitarassa oli Gary No More. Ja mä oon Kalmu Tatu ja tää on 3. käsi ja mulla on ilo ja kunnia sanoa, että tää setti oli tässä ja meillä oli todella hauskaa. Kiitos teille.